Ja toinen myöskin aika loukkaava oloinen kommentti, että sanottiin, että siinä olisi kyse kauppabutiikasta, koska Sveitsissä sitten hyväksyttiin toinen adjuvantillinen rokote, joka oli sveitsiläisvalmistajan. Mutta tämä tuntuu aika ihmeelliseltä tämmöinen kommentti, koska ymmärtääkseni siellä on Pandemrix-rokote on hyvin laajassa käytössä Sveitsissä, ja tämä koskee nimenomaan vain näitä erityisryhmiä, raskaana olevia lapsia, jotka on kuitenkin lukumääräisesti aika pieni osa koko väestöstä. Ja toisaalta sitten nimenomaan tähän sveitsiläisvalmistajan rokotteen MF59 adjuvantilla tehtyihin tutkimuksiin myöskin Terveyden ja hyvinvoinnin laitos näyttää perustavan koko lailla sen väitteensä siitä, että tämä AS03-adjuvantti, joka on eri valmiste, mutta joka muistuttaa tätä MF59-adjuvanttia, niin THL väittää, että AS03-adjuvantti on turvallinen, koska tämän sveitsiläisvalmistajan rokotetta on käytetty ikäihmisillä miljoonia annoksia Euroopassa. Niin tämä on niin kuin aika ihmeellistä, että voidaan sanoa näin, mutta sitten kuitenkin sanoa, että sveitsiläiset vetävät kotiin päin, kun katsovat sitä näyttöä, mikä on saatavilla ja katsovat, että se MF59-adjuvantti, siitä on enemmän tutkimustietoa ja enemmän kokemusta kuin tästä Pandemrixin AS03-adjuvantista. Eli koska tämä rokotteen yksi komponentti on vaihdettu, niin se riittää todistuksessa siitä, että nyt sitä rokotetta on sitten testattu. Mun korvan ainakin kuulostaa todella niin älyttömältä. Tässä ei kuitenkaan puhuta niin mistään laitteesta, jossa yhden komponentin vaihtaminen parempaan tai toiseen aiheuttaa, että laite toimii samalla tavoin. Niin, siis tässä on ongelmana ollut Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen tiedotuksessa, että siinä on hyvin monta erilaista harhaanjohtavaa väitettä ollut. On niin kuin väitetty, että tämä olisi ihan samanlainen kuin kausi-influenssarokotteet, joka ei ollenkaan pidä paikkansa, koska siellä on tosiaan adjuvantti, jota kausi-influenssarokotteissa ei ole. Eli tämä on niin kuin aivan virheellisiä väitteitä, mitä siitä on sanottu ja luotu kuvaa. Niin, tästä adjuvantista, kun mainitsit, että ei ole aikaisemmin ollut, niin eikö se, jos oikein muistelen, eikö se ollut niin, että Suomessakin aikaisemmin rokotteessa käytettiin tätä tiomersaalia, ja nyt se on tämän rokotteen myötä tuotu takaisin? No tiomersaalia, kyllä tämä pitää paikkansa, mutta tiomersaalia ei ole adjuvantti, vaan se on säilöntäaine. Niin, aivan. Joo, eli tosiaan sitten adjuvantteja käytetään jossakin toisissa rokotteissa, mutta sitten öljypohjaisia adjuvantteja, jollainen tämä Pandemrixin AS03-adjuvantti ja Novartiksen Fuad-rokotteiden MF59-adjuvantti on, niin nämä öljypohjaisia adjuvantteja, joita yleensä ei ole pidetty ihmisillä käytettävissä rokotteissa tarpeeksi turvallisina. Niitä on kyllä eläinrokotteissa käytetty, mutta niissä on tosiaan pidetty hyvin pitkään niitä liian riskialttiina ihmisillä käytettäväksi. Ja se on nyt, mikä on muuttunut nyt sitten niin kuin tämän pandemian julistuksen myötä, että silloin on niin kuin siitähän löytyy ihan myöskin WHO:n suunnitelmat ja niin kuin tämmöiset kaavailut, että miten on suunniteltu, että kasvatetaan influenssarokotteiden saatavuutta ja tuotantoa. Ja tämä adjuvantti, sen roolihan on osaltaan nimenomaan se, että se parantaa sen rokotteen riittävyyttä, koska kyseessä on niin kuin viruksen viljeleminen, jossa on aina niin kuin rajallista, että miten nopeasti, miten paljon sitä pystytään tuottamaan, ja tällä adjuvantilla sitten parannetaan rokotteen riittävyyttä, että saadaan samoilla kustannuksilla tuotettua useampia annoksia sitten. Aivan. Ja nythän sitten ympäri maailmaa valtiot kiireellä ostivat tätä rokotetta, ja ilmeisesti niin kuin tuosta, mitä aikaisemmin tai hetki sitten sanoit tästä riittävyydestä ja tehokkuuden parantamisesta, niin tämä on niin voittotilanne, että kaikki ostaa ja me tehdään halvemmalla, niin saadaan enemmän voittoja. Mutta Niin yksi tavoitehan tässä, mikä on lausuttu myöskin julki ja mikä ihan mielenkiintoisesti välillä hyvin avoimesti tulee suomalaistenkin tahojen toiminnassa, että tässä on kyse eräänlaista kenraaliharjoituksesta sitten, että varaudutaan semmoiseen oikeasti vaaralliseen pandemiaan sitten ja pyritään sitä varten kasvattamaan tätä rokotetuotantoa ja sanotaan ihan sillä lailla
esimerkiksi, että tämä on nyt niin kuin oikein hyvä juttu, että tähän on käytetty rahaa tähän rokotteen hankintaan paljon, koska se lisää sitten sitä rokotetuotantokapasiteettia. Että sitten, jos oikeasti tulee se pandemia, jota varten halutaan suojautua, niin sitten sitä kapasiteettia löytyy enemmän. Että tämä on semmoinen mielenkiintoinen asia, joka ei kovin paljon ole ollut esillä, mutta se kyllä ihan valtamedian julkisuudessakin välillä vilahtelee, että puhutaan tosiaan tästä niin kuin harjoituksena. No, mennäänpä sitten vähän eteenpäin. Rokotusinfo ry sai Skepsis ryltä palkinnon, ja mä oon itse ajatellut Skepsis ryn, no en mä oikein osaa sitä sen tarkemmin kategorisoida, että miten mä oon sen mieltänyt, mutta kun he antoi teille Rokotusinfo rylle palkinnon, mutta tuli ensimmäiseksi mieleen, että se on jotenkin negatiivinen, mutta mistä tässä palkinnossa oikeastaan oli kyse? No Skepsis heillä on vähän mielenkiintoinen ollut tapa sitä palkintoa kuvata ja kommentoida. Skepsiksestä lähetettiin meille eilen aamupäivällä tämmöinen oikein niin kuin musta asiallinen teksti, jossa niin kuin otettiin esille tämmöistä, korostettiin sitä, että tämän palkinnon tarkoitus on herättää keskustelua ja sitten sanottiin, että Skepsis kannattaa sananvapautta eikä tahdo palkinnollaan sanoa lääketeollisuuden ja viranomaisten olevan aina oikeassa ja korostaa kriittisen tarkastelun tärkeyttä ja näin poispäin. Ja sitten tämähän oli ihan hyvänäköinen keskustelun avaus ja näin poispäin. Ja me on saatu itse asiassa tuosta palkinnosta aika paljon semmoista hyvää palautetta, että niin kuin nostaa tätä meidän asiaa eteen, että he ei ollut kuullutkaan rokotusinfosta aikaisemmin, mutta tämähän näyttää oikein hyvältä tämä toiminta nyt, kun he tuli Skepsiksen palkinnon johdosta tätä vilkasseeksi. Sitten taas kun Skepsis sitten eilen illalla julkaisi nettisivuillaan sitten tiedotteen, niin sitten se oli niin kuin vähän aika lailla erilaiset kasvot sitten siinä tiedotteessa, että se oli sitten aika niin kuin vähemmän asiallinen sitten miten he kuvasivat, ja siellä oli jotain asiavirheitä. Esimerkiksi se oli aika hassua, kun he sanoivat, että he niin kuin kritisoi sitä, että ei saisi ilman lääketieteellistä koulutusta kommentoida rokotuksia tai kritisoida rokotuksia sitten siinä iltapäiväjutussa, joka oli sävyltään ja sisällöltään aika lailla erilainen kuin se, mitä he meille lähetti aamupäivällä. Mutta tämä oli aika hassun näköistä, kun he sitten kuitenkin, siinä oli alla Skepsiksen hallitus sitten jossain paperissa ja he sitten ei näyttänyt siltä, että heillä olisi ollut lääketieteellistä asiantuntemusta siellä käytettävissään, kun he esitti tämmöisiä kommentteja esimerkiksi, että rokotteilla on hävitetty Suomesta tuberkuloosi. Kun taas sitten jos seuraa esimerkiksi Kansanterveyslaitoksen rokoteasiantuntijoiden kommentteja, niin siellä yleensä sanotaan, että rokotteilla ei ole mitään oleellista merkitystä tuberkuloosin yleisyyteen ja se ei estä tuberkuloosia, mutta se mitä tuberkuloosirokotteella Kansanterveyslaitoksen asiantuntijoiden mukaan on saavutettu on, että sillä on pystytty torjumaan tiettyjä lasten vaikeiden tuberkuloosimuotojen esiintymistä, eli sillä tämmöisiä vaikeita, joskus kuolemaan johtavia tuberkuloosin muotoja on pystytty torjumaan. Mutta että jotenkin tämä on vähän hassun näköistä, kun Skepsis kovasti esiintyy tieteen puolustajana ja sanoo, että lääketieteen asiantuntijat pitäisi olla, että saisi sanoa näistä asioista, mutta sitten he näyttävät itse sanovan ilman tätä asiantuntemusta sellaisia asioita, jotka niin kuin kuka tahansa, jolla on jonkunlainen tuntuma niihin asioihin, niin näkee, että tämä nyt ei oikein perustu. Mutta se on hienoa, että on sananvapaus ja kukin toimii aatteensa puolesta. Että tämä on sinänsä hyvin myönteinen asia, että Skepsiksellä tämmöistä toimintaa löytyy. No, mikä tällä hetkellä on ehkä suurin ongelma liittyen sikainfluenssaan ja siihen liittyvän tiedotukseen, että tuossahan sä jo aika hyvin käsittelitkin, että miten ollaan niin kuin tiedotettu Suomessa ja no maailman tiedottamisesta me nyt ei olla keskusteltu eikä siinä ehkä ole tarve mennäkään, mutta mikä sun mielestä on tällä hetkellä se suurin ongelma liittyen tähän rokotteeseen ja siihen liittyvän tiedotukseen? No ehkä siinä on juuri se, että sitten sitä konkreettista tietoa niistä tutkimustuloksista ja siitä, mistä on ja mistä ei ole tutkimustuloksia ja niistä riskeistä